No niin, ja mahtava päivä teille kaikille. Saa Richard Gaming täällä aloitusvlogin parissa. Kuvaan nyt puhelimella, sori laatu. Eli tällä kertoo vähän itsestäni, eli mä oon 11-vuotias vitosluokalla Hollolassa Salpakankaan koululla. Aloitin tänään YouTubettamisen. Tää on eka video, tein sen kanavan ja on seurannut YouTubea monta vuotta lakkoja ja herpalisti on ehdottomasti paras, käykää tilaa. Mä kuvailen tänne PO:ta ja Falloutia tällaisia. PO:ta tulee tänään. Yksi video ainakin. Varmaan netissä. Tai zombie. Tai sit zombie netissä. Mutta joo, niin. Otin tälle ilmoittaa vähän, että tulee PO tänään ja ikää ja kaikkea. Tulee videoita joka viikko ainakin, ehkä joka toinen päivä melkeinpä. Välillä tulee, että huomenna varmaan tulee video, tänään tulee ainakin video. Tämä ja sitten se mun PO-video luvattu. Periaatteessa mä voisin kuvata, kun mä menen tänään luistelemaan, mutta mulla ei yksi puhelimen kuvailla, niin mä en jaksa sitä. Niin tällainen kukaan vaan tällaisen pikku vlogin. Tää oli tässä Lucas Grahamin 7 Years. Ja joo, ei mun muuta. Nähdään sitten